tämän kaupungin helmi ja kiinnekohta, ja se on antanut myös nimen tälle kaupungille. Ja sitten 50-60-luvun taitteessa tämä oli yksi Euroopan suurimmista NATO-tukikohdista, ja sille alueelle oikeastaan on nyt sitten noussut Ranskan suurin ampumaurheilukeskus, ja se oikeastaan selittää myös sen, että miksi me täällä olemme. Joo, kyllä teillä siellä kelpaa oikein olla. No tosiaan, Aleksi Leppä vuorossa huomenna kello 12.15. Mitä sanot, minkälaisista lähtökohdista hän lähtee sekä ilmakivääriin että pienoiskivääriin? No Aleksi Lepän se parempi laji on selkeästi se pienoiskivääri nyt ollut, tuo asentokilpailu 3x20 laukausta. Siitä hän lunasti sen olympiapaikan, ja tämä on ollut upea tämä vuosi hänelle siinä mielessä kilpailullisesti, että hän on pystynyt olemaan 4 kertaa jo siinä lajissa kansainvälisissä kisoissa finaalissa. Eli oikeastaan Aleksi Leppä alkaa olla kyllä nyt ihan finaalikamaa tuossa lajissa, mutta se nuo kisat sitten starttavat vasta ensi viikolla. Ilmakiväärillä on ehkä ihan hyvä aloittaa. Se on ollut vähän epävarmempi Aleksi Lepällä, mutta oikein hyvänä päivänä, niin miksei voisi vaikka sielläkin yltää sinne finaaliin, mutta se on ollut vähän epävarmempi laji. No olet tosiaan Aleksin tavannut jo eilen ja menet tänään muutaman tunnin kuluttua seuraamaan myös hänen harjoituksiaan, niin millä mielin mies on oikein ollut nyt olympialaisten alla? No oikein hyvillä mielin, koska etenkin tämän kevään kilpailut, niin ne ovat tuoneet sellaista todella hyvää itseluottamusta ja aika paljon on päästä kiinni ammunnassakin ja siitä, että miten se keskittyminen pysyy kasassa ja ne ajatukset. Ja hän on saanut sellaista hyvää itsevarmuutta, itseluottamusta lähteä näihin olympiakisoihin. Ja itse totesin ainakin, että on todella hyvä, että lajit ovat juurikin näin päin, niin kuin yleensä nyt toki olympiakisossa ollaankin, että ilmakiväärillä aloitetaan, jotta siinä saa sitten tavallaan nämä kisat käyntiin ja sitten päästään keskittymään siihen varsinaiseen päälajiin. Mutta totta kai ilmakivääristäkin voidaan mitali ottaa, niin kuin 2008 viimeksi, kun mies kivääri ampuu ja Suomelta ja olympiakisoissa oli, niin silloinhan Henri Häkkinen yllätti ja nappasi heti ilmakivääristä sen bronssi. No nyt kun tosiaan mainitsit tuon Henri Häkkisen, niin kyllähän suomalaisilla on ihan hyvä edustus siellä ammunnassa muutenkin. Mitä sanot ylipäätään suomalaisodotuksista ammunnan suhteen? Se on kuitenkin yksi vähän niin kuin olympialaisten päälajeista, mitä nyt ajatellaan suomalaisittain. Joo, kyllä Suomen joukkue on luonnollisesti pieni, vain 3 ampujaa, mutta Aleksi Leppä, kuten jo tuossa pohjustiin, niin hänellä on erittäin hyvät saumat niin kuin kamppailla sinne 8 parhaan finaaliin. Ja sitten jos finaaliin pääsee, niin sittenhän tie on auki, koska peli lähtee finaalissa aina 0. Ja totta kai Eetu Kallioiseena aika paljon nuo odotukset kohdistuvat miesten skiitissä. Tämä kausi on kilpailujen valossa ollut aika semmoinen nuiva ehkä Eetulle, koska tuo olympiapaikkakin tuli lunastettua jo viime vuoden puolella, niin hän on sitten jättänytkin kansainvälisiä kisoja välistä, arvokisoja siitä syystä, että muille suomalaisille olisi ollut mahdollisuus napata ehkä lisäpaikkoja. Mutta viime vuoden taso esimerkiksi Eetu Kallioisella, hän oli ihan hurja ja hän on kyllä näyttänyt, että hän pystyy venymään erinomaisesti niin kuin arvokisoissa, joten totta kai miesten skiitissä, joka sitten ensi viikonloppuna ammutaan, niin sinnehän ne odotukset kohdistuvat. Noora Antikainen sai sitten rankingin kautta paikan, että Antikaisella ei oikein noita finaalipaikkoja kansainvälisissä kisoissa nyt ole saavutettuna, mutta se, että pääsee olympiakisoihin, niin täällä kuitenkin kilpailijoita on sen verran vähemmän kuin jos puhutaan vaikka EM- tai MM-tasosta, niin näin ollen se kyllä avaa mahdollisuudet yllätyksille ja kyllä niitä ampumapaikoilla aina niitä yllätyksiäkin nähdään. No ihan varmasti nähdään. Kiitokset Niina sinne ja jäädään odottamaan jännityksellä.